Okei, tässä nyt on ollut pikkasen tämmönen raffi viikko niin sanotusti, kun flunssa on ollut päällä koko viikon, eikä se ole vieläkään helpottanut. Mutta korona ei ainakaan testin mukaan ole, tossa on testitulos. Olen ottanut sen ja muutaman otteeseen tällä viikolla ja who knows, no can do. Mutta ei se mitään. Nytten kun tästä ryhdistäydymme, niin Nick DeGiovanni, mahtava YouTube, TikTok, Instagram-kokki, on tehnyt tällaisen reseptin kuin Sour Patch Kids vodka. Ja me koitetaan sitä tänään, auttaisiko se tähän pieneen flunssaan. En siis missään nimessä ehdota, että kukaan tekee mitään rinkkejä flunssassa. Mutta sitten toinen juttu on semmonen, että mulla oli tossa live pari viikkoa sitten pihvimiehen kanssa. Ja siellä kävi ilmi, että tämmönen kuin Drinkkinyymi. Nyt en muista, mikä se oikea kanavan nimi on. Mutta Drinkkinyymi, kun kirjoitatte Googleen tai siis YouTubeen, niin näette, mä oon jäänyt ihan koukkuun hänen näihin drinkkivideoihin. Todella sympaattisen oloinen kaveri, upeasti tehtyä drinkkiä ja selkeästikin semmonen ammattilainen, kuka tietää mitä tekee. Elikkä menkää ottaa haltuun, kirjoittakaa YouTubeen Drinkkinyymi, näette hänen kanavan. Hänellä on erittäin paljon todella viihdyttäviä lyhyitä videoita, joissa maistellaan ja tehdään drinkkejä. Ja multa on kysytty itseltäni paljon drinkkejä, mutta no ihan sama niin kuin myös ton kokkailun kanssa, niin en ole mikään drinkkimestari enkä baarimikko, vaikka Mikko olenkin. Niin niitä on kuitenkin kiva testailla ja juoda ja kaikkea muuta. Niin tänään tehdään sitten tämmönen Sour Patch Kids vodka kahdella tapaa. Eli tehdään se Nick DeGiovannin tyyliin näillä watermelonella ja sitten omaan tyyliin ihan näillä perus Sour Patch Kidsillä. Mä itse olen todella iso fani Sour Patch Kidsillä ensinnäkin, mutta ylipäänsä tämmöisille kaikille, missä on mitään zingiä. Eli mä tykkään tämmöstä happamasta mausta, mä tykkään hapan oluista, mä dikkaan niin kun ruuassa semmoisessa happamuudesta. Ja sitten kun siihen vielä lisätään se makeus ja pieni alkoholi, niin ai että, varmasti hyvä. Ja no, tästä päästään sitten toiseen juttuun. Ei ole missään nimessä maksettu mainos, mutta mä kävin Coolhead Brewingilla tuolla Viikissä ostamassa niin kuin ison satsin bissee. Ostin sieltä ihan varastoon oikein useita oluita ja maistellaan yksi näistä sauroluista, mitä mä ostin ennen kuin aletaan tekee rinksua. Ja en mä tiedä, minkä mä ottaisin näistä. Tässä on niinku blackcurrant, mango, beetroot. Tää on ehkä tää on niin jotenkin tämmönen erikoinen. Sitten on zombie smooth, double fruited candy sour, summer sauna sour. Ja sitten on triple blueberry pie sour. Ai että, näistä jompikumpi. Kumpi? Tää. Noin. Zombie smooth. Jäsenvideoissa mä testailen näitä bissejä, jos teitä kiinnostaa. Ei ole siis pakko. Mutta joo, otetaan tämmönen zombie shoe juice eka tässä. Ja sitten mennään itse drinksun pariin. Sour-alueet on oikein hyviä. Ja varsinkin Coolheadiltä. Coolheadin niin kun, tää jotenkin tää niitten sauran. Tästä tuoksosta aina tunnistaa Coolheadin sauri. Vähän törkeä hyvä. Todellakin tulee tämmönen karkkimainen maku. Double fruited candy sour. Tässä on niinku paha sanoa mitä hedelmää, mutta jotain niin kuin tällaista hyvin trooppista meininkiä. Kiwi, white guava and passion fruit. Elikkä trooppista shittiä. Mut hyvää shittiä, good shit. Joo,
Mutta nyt mennään tähän itse reseptiin. Tämähän on tämmönen setti, että me tehdään tänään nämä alkumeiningit ja sitten huomenna, toivottavasti mä en ole vielä enemmän kipeänä, niin maistellaan. Eli mulla on tässä kaksi tällaista astiaa. Itse asiassa mulla on tässä kaksi tällaista vodkaa myös. Mulla on tässä Zubrovka, mikä on tämmönen puolalainen erittäin hyvä. Kaverit osas kertoa, että erittäin hyvä vodka. En ole vissiin itse maistanut, ehkä on. Ja sitten on toki Finlandia-vodkaa. Nyt näinä aikoina varsinkin, niin suosikaa suomalaista tai puolalaista. En löytänyt ukrainalaista vodkaa, vaikka yritin kyllä etsiä. Mutta itse asiassa mä nyt teen nämä molemmat tähän Zubrovkaan. Keksitään tälle Finlandiallekin nyt semmonen tehtävä, että maistetaan molempia vodkia pikkasen. Elikkä otetaan molemmista vodkista pieni tämmönen maistiainen ja vertaillaan niitä. Todella pitkä aika siitä, kun on juonut mitään vodkaa raakana. Mutta maistellaan sitten molempia. Toki tää toinen on ihan jääkylmää ja toinen on ihan huoneen lämpöstä, mutta kippis. Finlandia vodka, smoothi, oikein tämmönen mukava smoothi, kylmä, ei juurikaan mitään jälkipolttoa, afterburneria, mites Zubrovka? On kyllä smoothi sekin. Mä en hirveästi pysty sanoa minkäännäköistä eroa näissä vodkissa. Muuten kuin toinen on tosi kylmä ja toinen on huoneen lämpöstä. Hyviä vodkia molemmat. Mutta käytetään tätä Zubrovor. No ainakin varmaan nyt tapahtuu jotain, mutta käytetään tätä puolalaista tähän meidän rinksuun. Eli ton heitään tollain. About saman verran molempiin. Noin. Nättiä. Ja sitten toiseen näistä. Niin, watermelon. Tästä aukeen tuosta. Nämähän on erinomaisia karkkeja myös. Ihan näin syötävänä. The best. Eli tonne vaan. Ja mä pistän aika sillä reippaasti. Tolla tavalla. Ja sitten toiseen. Ihan perus Sour Patch Kids. No itse asiassa malta on ehkä vielä parempia. Ja enemmän tämmösiä saureita. Fantastista. Jes. Eipä sinne mitään. Nää korkit kiinni. Ja huomenna maistetaan, miltä meidän vodka maistuu. Ei muuta kuin huomiseen. Cheers! No niin, sitten jatketaan siitä, mihin eilen illalla jäätiin, eli mihinkäs me jäätiin. Otetaan nämä meidän vodkat täältä jääkaapista ihan ensimmäisenä. Okei. Okay. Ainakin ne on saanut vähän väriä. Erilaisia värejä ja nyt mitä tehdään ihan ekana, maistetaan molempia ihan suorana ja sen jälkeen tehdään tämmönen slushy drinkki cocktail ja kokeillaan, että mikä meininki.
jos arvata saa, niin mä veikkaan, että nämä originaalit on parempia kuin toi watermelon, koska ainakin omasta mielestä noin on paremman makuisia muutenkin. Mutta sehän selviää vain testaamalla. Eli ihan ensimmäisenä ihan pienet vaan tosta molempia, tommonen pikku näkäräinen. Noin. Eli siinä on vesimeloni Sour Patch Kids testi 1. Tuoksuu pikkasen sille vesimelonille. Tuoksuu siis oikeastaan aika paljonkin sille vesimelonille. Tuoksuu ihan tolle karkille. I'm going in. Aika hyvä. Ei ole muuten huono. On hyvä. Se on huonon vastakohta. Tässä perus Sour Patch Kids. Nyt tässä niinku jälkikäteen, kun ajattelee, niin olisi voinut ehkä käyttää vain yhtä väriä, esimerkiksi sinistä. Niin olisi saanut vähän jännemmän väriskaalan tähän, mutta ai vitsi, tää tuoksuu hyvälle. Tää tuoksuu ihan noille karkeille. Au, oh, wow. Tää on hyvä. Ihan törkeä hyvä. Siis tää on jopa vähän pelottavan hyvää. Tämmönen just tämmönen vähän makee, kirpsakka, the best. Nyt koitetaan, miten nää toimii tuossa rinksussa. Eli tässä mulla on blenderi, täällä mulla on jäitä, tässä mulla on soda stream, tämmöstä ihan kuplavettä. Tässä mulla on viinat, tommonen sitruuna, lime ja siinä on ihan perus sokeria. Eli se mitä tullaan tekemään, niin molempaan tulee puolikas sitruunanmehu, puolikas limemehu ja sitten yksi iso osa, eli 4 senttiä tätä itse ainetta. Tehdään vaikka tää ensimmäisenä tää vesimeloni. Eli sinne vaan yksi osa yhden limemehu, yhden sitruunanmehu. Kokeillaan vaikka ruokalusikallista sokeria. Se on aika snadisti, mutta ei haluta ehkä liian makeeta tästä. Sitten yksi muki tätä ja yksi muki jäitä. Sitten vaan blendaamaan. Eli siitä, tuliko vähän liikaa ehkä nestettä tähän. Tää on just tätä, kun amatöörit alkaa touhua. Sinne. Tommonen herkullinen. Sitten seuraava. Yksi muki jäitä. Ruokalusikka. Yksi iso tämmönen. Puolikas lime. Puolikas sitruuna. Yksi muki kuplavettä. Ja ei muuta kuin blendaamaan. Yes. Värieroa näissä ei hirveästi ole. Ihan vähän tummempi tää toinen. Sitten täytyy vähän siivota pikkukuvaa varten. Totta kai me laitetaan vielä tuohon reunalle koristeita. Tää oli tää. Tää oli tää. Siitä pikkukuvaa. Sitten vaan pillit tonne ja ei muuta kuin maistelemaan. Elikkä nyt jännittää. Mä oon aika varma, että tää perus on parempi, niin kuin se oli tuossa shottinakin, mutta me maistamme ja otamme selvää asioista. Aloitetaan tällä kertaa tästä perusversiosta. Raikas, kirpeä, sitruksinen, oikein hyvä, hyvin tämmönen kesäinen. Joisin, todella jees, kokeillaan sitä toista. Wow. Itse asiassa tää on tosi hyvä myös. Tää ei ole ihan niin kirpeä. Eli jos et tykkää ihan niin kirpeästä, mä sanoisin, että teet tästä. Et jos tykkäät siitä kirpeydestä, niin kuin meitsi dikkaa, niin teet tästä.
molemmat ovat hyviä. Kyllä meitsin lemppari on silti tää, mutta suosittelen ehdottomasti hommaa näitä karkkeja, hyvää vodkaa ja koittaa tätä reseptiä. Nyt maistetaan vielä molemmista, miltä tää niinku itse karkki maistuu täällä, kun se on ollut tuolla vodkassa. Tämähän on niinku hyvin erinäköinen tässä kohtaa. Se on tollanen vähän löysä eikä ole sitä sellaista sokerikuortetta. Oho. Ei. Hyi saatana. Tää on paha. Ei oo sitä kirpeyttä oikein. Tommonen. Ei oo hyvä. En suosittele. Entäs tää? Se nyt on tollanen niinku olettaa saattaa. Sama juttu. Ei. Hyi helvetti. Miten tää voi olla näin? Tämmönen niinku, todella toi vodka tulee sellainen huonolla tavalla tossa esille. Mut sit taas shottina ihan ok. Ja rinksuna todella jees. Mut jees, eipä siinä mitään. Meitsi jatkaa tässä kevätpäivää näiden koktailien parissa. Ja kiitos paljon kun katsoit tänne asti. Kanavan jäsenille on myös paljon Behind the Scenes-matskua. Ja hei, muistakaa ottaa mun Insta-haltuun. Siellä on paljon kaikkea kivaa. Ja sinne mä nykyään päivittelen aika paljon justiin näitä Behind the Scenes-juttuja myös. Mutta ei muuta kuin pysykää terveenä, älkää tehkö mitään typerää. Tilatkaa kanava ja peukuttakaa tätä videota, niin saadaan muillekin tietoa. Tää video on tässä. Ei muuta kuin seuraavaan jaksoon. Adios. Kyllä. Ja muistakaa, Cocktail Nyymi. En nyt muista edelleenkään sen kanavan nimeä, mutta ottakaa haltuun. Sanokaa sille joku, että mä suosittelin sitä, niin se voi tulla arvostelemaan mun cocktaileja sitten. Se on ihan selkeästi ammattilainen. Minä en, vaikka on nämäkin aika hyviä. Hei hei!